Tässä kulmauksessa hiki. Miten sä oot valmistautunut otteluun? Nukkumalla hyvin. Ei, me vähän halitaan ja pusitaan, että me mennään sen jälkeen nukkumaan. Yhdessä? Joo, kyllä yleensä. No mä en tiedä, että me ollaan niin läheisiä kavereita, mutta se on rakkautta. Me todistaa sun rakkautta kehään. Eikä täällä on jalka tässä kulmauksessa. Kyllä. Miten sä oot valmistautunut otteluun? Erittäin huonosti. Mitä toi toinen kaveri on, hiki on susta puhunut? Siitä mä en tiedä. Se sanoi, että se aikoo tunkea noin jalkasyndit sun perseeseen. No sitähän ei voi hyväksyä. Mä en halua kakkoseen. Jalka, villahousu, vartiaineen.
Mitkä on tuntemukset? Vähän hengästyttää. Etkä se vaata patas nyt? En mä tiedä. Vastapuoli on kuulemma valmis ostamaan hamekangasta. Eikä osta.
eli edelleen voittamattomana. Hakatkaa joku saatana tai joku päivä. Hiki, hiki, Mustonen! Kuinka katkera voitto oli? Ei se hirveän. Hauskaa se oli. Onko valmistautuminen ensi vuoteen alkanut? Joo, se alkoi nyt. Oliko ottelu sun mielestä reilu? No liian tommoi kehä ja huonot tuolit ja tuomari oli puolueellinen. Sen takia mä hävisin.